Kiertäjä Aaro Hellaakoski. Outoja laivat ja ihmissuut oudosti sorahtaa voi asialtaan. Tutumpaa laiturin kivet ja puut ympäri satama-altaan. Entäs loiskina aallokon, tuttua täyteläistä se on. Samaa kun laivapoikanen lähti kerran kaikkeen maailmaan, edessä kaiketi aamun tähti, tuulet vain takanaan. Well, sinuteltu on muutama kerta jokaista mannerta, valtamerta. Autuas aika ja vapaa tie, joka ei passikirjasta piittaa. Astele minne otsasi viittaa tai mihin sattuma vie. Rajat oli auki ja mielen valta tavoittaa kantansa maan kamaralta. Toisia otti ja vei sinne, missä ei tuki kohtaa, vain joku valkea laiva hohtaa nousten näkymä silmien eteen, painuen mykkänä suureen veteen, pohjattomaan, joka piilottaa ikuisuuden matalaa.